Väärissä käsissä. Löytyyköhän isäni talosta enää mitään hyödyllistä? Meillä oli jo kaikki, mikä vaikutti tärkeältä. Me jätettiin kaikki, mikä vaikutti hyödyttömältä. Ja se oli virhe. Hopperin muistiinpanotkin löytyvät pienen herra Pukin avulla. Niin ajattelinkin, sä olet epätoivoinen. En, mutta en halua ottaa mitään riskejä sanan tuhoamisen suhteen. No, mistä aloitetaan? Etsi olohuoneesta, niin mä etsin työhuoneesta. Ailiita, löytyykö sieltä mitään? Joo, entinen elämä. Mikä se on? Ei mikään, vain kuva. Musta ja isästä. Susta ja sun isästä. Hienoa, että löysit sen. Saanko katsoa? Näytät niin onnelliselta. Mä olin. Tämä oli varmaan yksi viimeisiä kuvia ennen kuin... Tai siis, tiedäthän, ennen... Mikä tuo on isäsi takana? Bingo! Nuo kaavat, ne ovat oikeita. Se on ohjelmakoodin raaka versio. Kuva täytyy suurentaa. Mahdollisuudet on 1 miljardista, että koodi liittyy supertietokoneeseen. Hyvä, mä tykkään haastaa todennäköisyyksiä. Sitä paitsi sähän sanoit, että mä olen epätoivoinen. Ei ole mitään hävittävää. Mä tiesin, se on ohjelma. Odd, sä otit vain 2 kertaa lisää. Oot sä kipeä? En, kaikki okei. Eihän tää vain liity anaisiin. Älytöntä, hän ei huomaa mua vaikka tekisin mitä. Yritä kasvaa muutama sentti. Haluatko mun ruuat sun naamalle? Ai, Ailita tulee. Jääkö Jeremy vielä talolle? Jäi huoneeseensa, ei ollut nälkä. Tai sitten siis löytää jotain talolta. En yhtään tiedä. Hän saattoi keksiä jotain löytämästämme vanhasta kuvasta. Kuva? Miksi en keksinyt sitä aikaisemmin? Niin, me pitää lähettää Anaille mun paras superhymykuva, niin se syö mun kädestä. Jos multa kysyt, lähetä kuva Kiwistä. Hän rakastaa pikkukoiria. Mistä sä tiedät? Einstein, tarvin tietokonetta. Jaa, miksi? Pitää lähettää tärkeä viesti. Kirjaudun sähköpostiini. Okei, mä olen valmis. Menen syömään. Kerro kun olet valmis. Äläkä koske mihinkään muuhun. Ei hätää, sä tunnet mut. Niin sehän se ongelma onkin. Sun on pakko ihastua muuhun nyt tai mun nimi ei oo Odd Della Robbia. Jaa, uusi viesti. Adilta. Mitähän se hönö haluaa? No katsotaan. Jaahas, kuvarouva Einsteinista. Miksi hän tän mulle lähetti? Tuo mies. Olen nähnyt hänet ennenkin jossain. Olipa se sujuvaa ja tänään menen treffeille koulun näteimmän tytön kanssa. Nimeltään... Sissi Delmas! Mitä mä tein? Miten näin voi käydä? Lähetin väärän kuvankin. Uskomatonta, mä olen niin huono koneiden kanssa ja Einstein tappaa mut. Uskomatonta. En tiennytkään, että Franz Hopper oli sukua Aelita Stonesille. Kuka se Franz Hopper sitten on? Koulun entinen opettaja, joka katosi kuin tuhka tuuleen. Susan Hurst tuli hänen tilalleen. Olet liian nuori tietämään hänestä. En ole. Muuten en olisi tuonut kuvaa. Mistä sinä sait tämän? Se oli sähköpostissa, jonka sain tänään Odd Della Robbialta. Della Robbialta. Eikö hän ole Aelitan serkku? Sitten hänkin on sukua Hopperille. Mielenkiintoista. Taidan pyytää heidät molemmat käymään ja selittämään. Hyvä idea. He saavat kertoa totuuden ja selittää. Ja jos eivät, muista rangaista heitä ankarasti. Eikö sinun pitäisi olla tunnilla, Elisabeth? En löytänyt kuvasta mitään hyödyllistä. Pelkkä perusohjelma koneen buuttaamiseen. Ei mitään isoa, mutta voi olla avuksi joskus. Eli siis kuva ei ole mikään salaisuus vai? Ei, mutta parempi pitää se sellaisena. En halua kuvaa Aelitasta isänsä kanssa väärin käsiin. Niin kuin vaikka Sissin.
Voi ei, Aad, et kai vaan. Hei, Stones ja Della Robbia. Rehtori haluaa tehdä toimistossa heti. Ja saman tien voi sitten Belpoa, Stern ja Isiamaki mennä mukaan. Herra Delmasilla on varmasti asiaa teillekin. Mut meidän tunti alkaa. Kuulitte kyllä menoksi. Kuulit kyllä, mitä rehtori sanoi. Nyt loppui leikki. Olen murtanut kovempiakin pähkinöitä. No, sukunimi, etunimi, ammatti. No, Stones, Ailita, tyttö... Pidätkö mua tyhmänä, tää? Rauhoitu, Jim, ei nyt tarvita kuulustelua. Haluan kysyä vain muutaman kysymyksen. Anteeksi. Tässä kuvassa minua kiinnostaa se, että sekä Franz Hopper että Aelita Stones ovat siinä ja näyttävät hyvin läheisiltä. Sen takia kysynkin, onko nimesi todella Aelita Stones? Kyllä, Aelita Stones on oikea nimeni. Vanhempani olivat, Franz ja, Anthea Stones. Ja olet todella kanadalainen. Kyllä olen. Ja vanhempasi ovat kuolleet. Ovat. Ja Odd Della Robbia on todella serkkusi. Kyllä on. Jos saan sanoa, valokuvassa Aelita näyttää 12-13-vuotiaalta. Niin, entä sitten? No sanoit, että Franz Hopper opetti täällä 9 vuotta sitten. Tuo kuvassa oleva tyttö olisi siis nyt 22-vuotias, eikä 13, mutta Aelita on 13 eikä 22-vuotias. Joten kuvassa ei voi olla Aelita. Eikä Aelita ole siis sukua Franz Hopperille. Ja että hän on oikeasti kanadalainen orpo ja on tosiaan Oddin serkku. Mielenkiintoista. No, tarkistan tämän henkilöllisyysasian ja te saatte viettää iltapäivän Jimin valvonnassa kirjastossa. Hienoa. Aivan. Eli Kanadan konsulaatin rekisterissä ei ole minkäänlaista tietoa Aelita Stonesista. Kyllä, kerron varmasti kunhan tiedän. Kiitos, kuulemiin. Voi ei, aktiivinen torni. Onko jokin vielä, herra Delmas? Aelita Stones, haluaisin puhua kanssasi kahden. Jim, varmista, ettei kukaan lähde täältä. Aelita, ei! Minne luulet meneväsi, Belfoa? Delmas, hänet on sanatettu. Aelita ei saa mennä hänen kanssaan. No, en nyt sanoisi saksittu. Muuten, sinun pitäisi kutsua häntä herra Delmasiksi. Eikö me mennä toimistoon? Ei, pysyn mieluummin ulkona. Ja mä menisin mieluummin toimistoon. Istukaa alas vain, kukaan ei lähde mihinkään. Mutta Jim, Aelita on vaarassa. Haluatte siis vaikeimman kautta. Jos haluatte ulos, käyttäkää kommandoleirillä oppimianne taitoja. Jos sä käsket. Maali. Vauhtia, sitokaa hänet. Mieti, jos paluu menneisyyteen ei toimi. Jim tappaa meidät. Meillä on ensin isompi ongelma. Siihen verrattuna Jim on helppo nakki.
virtualisoi Ailitan. Hän on metsäsektorissa. Lähetän teidät heti perään. Jeremy, ootko se siellä? Täällä ollaan, Ailita. Yritä kestää. Ulrik ja Jumi ovat tulossa. Medusa! Hei vaan sullekin senkin ruman limamedusa. Vauhtia! Medusa jahtaa Ailitaa! Valmista! Siirrä Jumi! Skannaa Jumi! Siirrä Ulrik! Skannaa Ulrik! Virtualisoi! Unohdin kuinka ruma se on. Luulin, että pidät kalaruuasta. En näin ilkeestä. Valmiina. Sana lähetti seuraa, mutta ne eivät meitä estä. Asuma! Mä en pidä medusasta eikä ravuista. Jaa, yhtäkkiä koulun rehtori onkin ninja. Aika hienoa, Jackie Chan. Katsotaan, miten pelaat pesistä. Ups, puhutaan tästä, Jouko. Eikä sitten... Kansaa! Ei voi olla totta! Ailiita! Voi ei! Se hirviö siirtää dataa suoraan Ailitan aivoihin. Jumi, Ulrik! Niin, Jeremy. Mitä tapahtuu? Medusa sai Ailitan. Olette aivan hänen lähellään. Miksi te menee apuun? Naista, mitä luulet? Meillä on kädet täynnä rapuja. Revi siitä senkin hirviö! Supersprintti! Ravut voi ollakin mun lempiruokaa. Pau, sun pitäis olla tanssileffassa, rehtori. Mut en haluais jättää sua näin. Silti... Myöhäistä! Ailita! Uskomatonta, tyyppi on tosi kova. Hän on tuolla jossain. Ailita! Ailita, ootko kunnossa? Toki olen! Ulrik! Ailita! Minne hän menee? Hän on sekaisin! Sana aivopesi Ailitan Medusan avulla. Hän aikoo heittäytyä itse digimereen. Estäkää häntä. Ai mitenhän me sen tekisimme? Miksi et devirtualisoi häntä? Mitä luulet mun yrittävän koko ajan? En voi. Medusa varmaan laittoi jonkun esto-ohjelman suoraan hänen aivoihinsa. Teidän pitää hyökätä. Älä pelleile! Kuulit kyllä. Mä kästin devirtualisoida Ailitan. Okei, hoidetaan. Supersprintti! Okei.
lähelläkään. Mitä nyt? Rehtori mätkii Odia. Ailitan on pakko deaktivoida torni. No just. Miksi et pyydä häntä? Hän auttaa En varmaan tiedä mitä tehdä. Joko menetämme Ailitan tai sitten Odin. Tyyppi on ihan sekasin. Eikä tilanne yhtään parane. Hei, tuo sopi multa. Uskomatonta! Kumpa voisin pyyhkiä kaiken ja aloittaa alusta? Ai enkö vai? Mutta mähän voin! Jumi, Ulrik, olkaa valmiina. Me puhutaan supertietokoneen sillä uudella ohjelmalla. Eikö se voi aiheuttaa bugia? No ehkä, mutta se voi myös antaa sen shokin, joka vapauttaa Ailitan Medusan käsistä. Tiedätkö mitä sä teet? No ei meillä ole vaihtoehtoja vai? Tästä lähtee. Taisi toimia, Jeremy. Mutta Ailitan pisteet on melkein lopussa. Hän uudistuu kyllä, kun pääsee torniin. No, ei tuo Tarantellan mielialaa parantanut. Mitä tapahtui? Ailita, lepää myöhemmin. Nyt pitää deaktivoida torni. Od on vaarassa. Mä lähetän lentopyörän. Selvä. No niin, prinsessa, nyt ei ehdi nukkua. Myöhäistä. Okei, Jean-Pierre, sä voitat, mä luovutan. Miksi sä antais mulle vaikka jälki-istuntoa tai jotain? Mä voin vaikka tiskata sun puolesta ja siivota. Mä olen hyvin
pettynyt suhun, rehtori. Mä luulin, että sä olisit vahvempi. Torni deaktivoitu. Palataan menneisyyteen. Ei, Delmas ei voinut tuntea mua. Isä oli ehkä opettaja täällä, mutta mä opiskelin kotona enkä käynyt koulua. Eli Ailita Hopperista ei löydy jälkiä. Ei yhtäkään, varsinkaan kun mun oikea nimi ei ole Hopper. Mä olen Schaefer. Kun me muutettiin tänne, isä halusi aloittaa alusta. Franz oli hänen toinen nimensä, Hopper, äidin tyttönimi. Ailita Schaefer! Uskomatonta! Tiesikö Einstein ton? Joo, mutta ei sillä ole väliä. Nyt ja tästä lähtien aina eteenpäin Ailitan nimi on Ailita Stones. Nyt tunneille, liokosoturit.